Tervetuloa seuraamaan meikäläisen matseja vuoden 2023 Lukkopainin SM-kilpailuissa. Ja, päätin sittenkin vähän ennakosta poiketen mennä tuohon mun niin sanottuun omaa painoluokkaa, eli 87,9 kiloa. Ja pääsyy siihen oli se, että mun hyvä reenikaveri ja seurakaveri Perttu Tepponen päätti osallistua tuohon 98,9 painoluokkaa, mihin alun perin ajattelin mennä, niin ajateltiin sitten, että ei viitti tässä sapotoida toistemme EM-kisamatkaa tai liiton mahdollista tukipakettia voittajalle sen takia, että mennään samaa painoluokkaa, mutta nykyään onneksi tuo puntarisysteemi on silleen, että se on päivä aikaisemmin toi puntari, niin ei ollut suurempi ongelma ottaa vähän tämmöiset joulua edeltävät saunomiset siihen, niin päästiin sitten omaa painoluokkaa. Mutta tosiaan matsien pari, ensimmäinen matsi oli walkover, eli aloitin sitten suoraan itse ottelut, niin puoliväli eristä, mulla tuli vastaan Joni Kankaranta, ja sinänsä vähän semmoinen kiusallinen matsi, omalla tavalla, että asun Jyväskylässä 2 vuotta, 2020-2022, ja Joni oli mun yksi hyvä reenikaveri Jyväskylässä, että ollaan tosi paljon reenattu ja tiedetään tasan tarkkaan, mitä toinen tekee, ja Jonin ehdottomat vahvuudet on hänen todella vaarallinen jalkalukko- ja heel hook-peli, mitä hän harjoittelee todella paljon, ja sen lisäksi hänellä on todella hyvä puolustava kaardi. Ja miten mä oikeastaan sitten ajattelin asian ja koko kisapäivänkin, niin tänään oli oikeastaan vaan tavoite kisapäivässä, että haluan voittaa nyt ei tarvitse tehdä itse mitään sirkustemppuja sen eteen. Ja sitten kun mä tiesin nyt ekassa matsissa, kun oli tuttu kaveri, että mun ainoat varmaan se realistinen uhka tässä matsissa on se, että mä löydän itteni jalkalukkopositiosta, niin päätin, että en anna pienintäkään mahdollisuutta siihen, että mun jalka jäisi huonosti. Joka tietysti tarkoittaa sitä, että tää mun oma hyökkäyspeli ei kaikista niin sanotusti iloisinta ole, niin kuin näkyy nyt tällä hetkellä, mutta tavallaan mä tiesin koko ajan, että kun mä painin näin, niin ennemmin tai myöhemmin jotain tässä ottelussa tapahtuu sellaista, että se johtaa mun voittoon. Ja ennen kaikkea ehkä se, että mä tiesin, että vaikka nyt sattuisi niin, että varsinainen aika menisi jopa 0-0, niin tiesin, että sitten jatkoaika ihan sääntö teknistaktisista syistä, niin sitten viimeistään suosii mua. Ja nythän siinä sitten kävi näin, eli tuommoista näistä prässiä tein ton varsinaisen ajan, ja nyt alkaa jatkoaika, joka siis ADS-säännöillä pakottaa siihen, että pitää painia vastustajan pystypainia, ja nythän siinä kävi näin sitten, että kaveri otti sitten miinuspisteen tuosta kaardin vedosta, jota ei sitten pisteellisellä ajalla saa tehdä, tavallaan mihin jo viittasin tuossa aikaisemmin, kun puhuin, niin tavallaan tiesin, että viimeistään tämä kuitenkin tuo mulle sitten semmoisen varman tien voittoon ilman mitään tarvetta ottaa yhtään riskiä. Nyt tässä tavallaan kyllä pidän sellaista prässiä ja hyökkäystä. Tämä on vähän ehkä silleen jalkapallotermein, että pidän ehkä sitä palloa vastustajan hyökkäysalueella, mutta en yritä hirveämmin tehdä maalia. Ehkä semmoinen vertauskuva toimii ihan hyvin, mutta tämä on myös yksi osa lajia, eli on tietysti tekniset taidot, mutta teknisten taitojen lisäksi on taktinen osaaminen ja myös varmaan sellainen henkinen kantti ja myös fyysinen kunto. Tietysti tämä jatkoaika myös on mulle sille aina ollut mieleinen, koska olen sille pidän itteni hyvin reenanneena urheilijana, niin se mitä pidemmälle yleensä myös fyysisesti otteluiden raskaus menee, niin sitä parempi mulle. Mutta tuossa olisi ehkä voinut antaa ohituspisteet tai sitten ei, mutta siinä mentiin nyt sitten täyden ajan ja ensimmäinen matsi homma hoidettu. Ja toisessa matsissa sitten itse asiassa sama vähän tämmöinen niin sanottu
kiusallinen kisapäivä jatkuu, eli nyt taas sitten mun Lahden aikojen reenikaveri Aleksi Kylmälahti vastassa ja vähän semmoinen tavallaan, miten mä nyt sanoisin, mua nyt ei sinänsä ottelutilanteessa sitten haittaa, kuka siellä on vastassa, että mua ei se niinku hetkauta, mutta sanotaan niinku lähtökohtaisesti se on aina vähän tylsä tilanne, kun on sille tuttu ja mukava kaveri vastassa, mutta sitä jotenkin ehkä haluaisi otella enemmän sellaista tuntematonta vastaan. Mutta sitten kun matsi alkaa, niin tavallaan kyllä voin myös sanoa, että sillä ei ole niin väliä. Ehkä tässä kyseisottelussa en sitten kokenut, että minulla olisi mitään sellaista niin kuin yhtä asiaa, mitä pitäisi niin varoa tai olisi sellaista lopetusuhkaa itseäni kohtaan, niin sitten valitsin taktiikaksi nyt vaan sen täyden hyökkäysmoodin, ja mikä lukkopainissa on tavallaan ihan hyvä positio täyteen hyökkäykseen on, että aloittaa suoraan matsin alta ja kaardista, koska pystypaini kuitenkin on semmoinen osa-alue, missä niitä lopetuksia yleensä ei tule, niin tavallaan se pystypaini mahdollistaa ehkä sen, että se matsi niinku tavallaan jää vähän viipymään siihen pystyyn, niin sitten tavallaan jos on taas ajatuksena, että haluaa hakea aktiivisesti sitä lopetusta ja kokee, että on kyvyt ja taidot siihen, niin sitten tämä kaadiveto omalla kohdalla tuntuu aika luontevalta valinnalta, että mä pystyn niinku heti lähteä aivan täysillä uhkaamaan, ja se on nyt niinku tässä näette, että koko ajan yritän metsästää kaveri vasenta jalkaa tuolta, niin paljon kuin lähtee, ja nyt sitten pääsen siihen kiinni tuollaisella K-kaadin hyökkäyksellä, ja nyt ehkä toiselta pikkasen jopa liiankin rohkeasti, että siinä ihan pieni päivän ehkä semmoinen ainut pahempi lapsus itselle käy, että jopa vähän kaveri pääsee selän puolelle, mutta sitten ehkä käy vähän lapsus toiseen suuntaan, että tavallaan sitten kuitenkin loppupeleissä sain sen jalan, jonka halusin, ja hiilhuukin siitä. Ja tämä sitten tosiaan tarkoitti sitä, että seuraava ottelu olikin finaali, SM-finaaliottelu, ja nyt vastassa ei välttämättä mulle niin tuttu kaveri, mutta maineltaan tuttu Olli Kapiainen, ja nyt ehkä vähän niin kuin sama tarina kuin ensimmäisessä ottelussa, eli Ollihan on ihan Suomen tämän hetken tunnetuimpia tällaisia niin sanottujen temppulopetusten tekijöitä, ja mä en tarkoita sitä millään pahalla, vaan ehdottomasti kehuna, eli on todella tunnettu muun muassa tämmöisestä pakichoke-lopetuksesta, joka on ihan tässä hiljattain viime vuosina kehitelty tekniikka tässä meidän lajissa, ja mikä tämän pakichoken hankaluus on se, että se tehdään nimenomaan vähän niin kuin huonosta positiosta tämän lopettajan kannalta, eli päinvastoin tämä niin sanottu lopetukseen uhriksi joutuvaa, niin luulee pääsevänsä hyvää positioa esimerkiksi sivuhallintaa, ja sitten kun hän luulee saavansa vaikka pistesuoritteen siitä, niin yhtäkkiä huomaakin olevansa tiukassa kuristuksessa. No sen lisäksi myös niin näin siinä juuri ennen omaa välierää, kun Olli teki myös toisessa välierässä hienon nopean tällaisen räjähtävän lopetukseen kovalle kisaajalle Mattias Kasuriselle ja kuristi hänet anaconda kuristuksella tajuttomaksi, niin tavallaan se sama laulu, mitä jo sanoin tässä aikaisemminkin, niin päätin tässä ennen finaalia, että tämän päivän ainut tavoite on voittaa tämä Suomen mestaruus, voittaa se sillä tyylillä, että vaikka tämä ottelu käytäisi 10 kertaa, niin voitaan sen 10 kertaa, joten tarkoittaa sitä, että kaikki riskit siitä, että ajan itseni tavallaan kaverin ansoittamaan temppuun, niin otin pois, ja tavallaan ajattelin, että mun ego kyllä kestää sen, että jos me nyt painitaan sitten koko finaalin ottelua, kun jatkoaikoinen 12 minuuttia, ja se tarkoittaa sitä, että mun pitää kurinalaisesti joka sekunti noudattaa tavallaan semmoista vähän varovaisempaa suunnitelmaa, niin mä kyllä sen pystyn noudattamaan, että ei silleen pääpetä siinä tilanteessa, että lähtisin tekemään jotain hölmöä. Tavallaan ehkä tiedostaisin sen, että jos laittaisin täyden kaasun päälle, niin tässä niin sanotussa salipainissa, niin varmasti niin kuin pystyisin tämä pistesuoritteita ja hakea lopetusta
mutta tavallaan näen siinä, että siinä se nimenomaan se pieni riski siinä omassa rohkeudessa olisi se, että kaveri pääsisi ansoittamaan tämmöisen vastahyökkäyksen, minkä esimerkiksi tuossa näitte, vaikka olin selän puolella, niin hän yritti tähän pakitsouk-lopetukseen vähän niin kuin lähteä hyppäämään sieltä. Ja tosiaan me aloitettiin pystypainissa, jossa en kokenut alkuun niin kuin tarvetta oikein tehdä mitään, ja sitten kaveri pääsi tämmöisen niin sanotun suutti kaardinvedon ansiosta ilman miinuspistettä alle. Se oli ehkä vähän semmoinen tulkinnan varainen, että olisiko siitä kuulunut miinuspiste vai ei, mutta tosiaan tämä mattopainin teema tässä tulee itse asiassa, noustiin sitten pystyy ton yhden tilanteen jälkeen, niin tässä tulee siis toinen tällainen suuttikaardin veto. Tämä on toki ihan selvää, että hän 3 sekuntia yritti tota alasvientiä kunnolla ja sitten vasta meni kaardiin, mutta tässä mattopainissa niin oikeastaan juuri ehkä huomatte teemana, niin on se, että mä prässään semmoisella vähän niin kuin, en nyt sano puolivaloilla, mutta vähän semmoisella puolivarovaisella ohitustyylillä, että mä kuitenkin niin kuin koko ajan pidän huolen siitä, että mä en liikaa niin kuin liimaudu kaveriin kiinni, koska nimenomaan sitten nämä pakitsoukit ja muut tulee sellaisesta tilanteesta. Tässä ehkä poikkeuksena nyt mä pystyn aika kovaa halata, koska mä olin ajanut hänen jalat kumoon tonne toiselle puolelle. Mutta etenkin semmoiseen tilanteeseen, että tultaisiin semmoiseen perinteiseen sivuhallinta, crossface, underhook positioon, niin halusin välttää sen, koska siinä on jo sekin ongelma vielä, kun on pistellinen aika, niin tavallaan sitä voi tulla itselle sellainen halu, että no otetaan nyt ne 3 pistettä pois ja liimataan se kaveri kunnolla 3 sekunniksi, mutta se voi olla nimenomaan just se, mitä kaveri haluaa. Niin tavallaan mulle riitti tällaiset puolittaiset ohitukset, jossa mä en ihan ehkä kunnolla halua ajaa sitä ohitusta loppuun, mutta toisaalta tämä koko ajan näyttää mun aktiivisuutta ja tavallaan mulle lähellä olevaa suoritetta. Ja tässä merkeissä sitten mennäänkin tämä varsinainen 8 minuutin otteluaika. Nyt ihan tässä, kun näin, tiedän, että on 15 sekuntia aikaa, että siinä ajassa eri lopetussa tulee, niin hakeudun ehkä vähän rohkeammin tuonne bodylockiin. Mutta sitten mennään jatkoajalle ja ehkä nyt seuraavaksi monellekin kisaajalle ehkä semmoinen teema, mistä haluan puhua. Eli meillähän niin kuin lukkopainissa on tasatilanteessa käytöstä jatkoaika. Normiottelus 3 minuuttia, finaalis 4 minuuttia. Ja tosi monesti, kun mä katson matseja ja ihan kun mä oon itse ollutkin matsissa, ei nyt tässä kyseisessä matsissa, mutta monessa matsissa, niin mä huomaan, että ottelija vähän silleen pettyy tai pelästyy, kun se jatkoaika alkaa. Jotenkin elekielessä tulee semmoinen, että ei vitsi, tämä meni jatkoajalle. Ja mitä mä ajattelen jatkoajasta, niin mä ajattelen nykyään ja monta vuotta ajatellut silleen, että ei hitsi, että jes, että tämä meni jatkoajalle, että tämähän, että nythän tämä vasta tämä niin kuin mun alue, että tervetuloa mun maailmaan, että tämä jatkoaika on niin kuin meikäläisen maailma tässä lajissa. Ja mä nimenomaan ajattelen sen silleen, että lähtökohtaisesti aina kun alkaa matsi, niin en mä ajattele, että se kestää sen 6 minuuttia, mikä on virallinen otteluaika, tai finaalissa 8 minuuttia. Vaan kyllä mä aina ajattelen, että se on niinku se otteluoletusarvo on se, että se menee myös sen jatkoajaan. Ja nimenomaan mä ajattelen, että se jatkoaika tulee aina suosiin mua, koska taitojen ja taktiikan ja mun lisäksi, niin kyllä mä kannan ylpeyttä myös siitä fyysisestä kunnosta, mikä mulla on. Et ehkä vähän niin kuin maantiepyöräilytermeen, niin ajetaan nyt eka sitä kisaa tasamaata jonkun verran, mutta sitten alkaa se loppunousu, niin tämä on se kohta, missä katsoo kaveria silmiin ja sanoo, että hei moro, nyt mä lähden tästä sitten kohti maalia. Tässä näin oikeastaan sama tarina, että mä en viitti, jos mietitte, että minkä takia mä en viitti tehdä mitään suutti alasvientiä tuossa pystyssä, niin tässä on tosiaan se tarina, että näin juuri aiemmin kisapäivällä, kun vastustaja kuristi pitkillä käsillään kovan kisaajan anakondalla tajuttomaksi, niin ajattelin, että en viitti siinäkään antaa pienintäkään mahdollisuutta siihen, että jäisi johonkin kravattiotetilanteeseen itse
vaan tota, vähän niin kuin annoin katsoa, että minkä ratkaisun kaveri päättää tehdä. Hän teki taas tämän kaadivedosta, suutista kaadivetoratkaisun, ja toisaalta mä tiesin jo tässä vaiheessa aiemmankin matsin perusteella, että mä kuitenkin pystyn tavallaan tolleen puolittain ohittaa hänet vähän tuossa koska tahansa, ja niin kuin näette, että noita kilpparitilanteita tulee siinä paljon, ja kyllähän se kuitenkin näyttää sitä, että tota, tuomareille, että mä oon se, joka kuitenkin tekee niitä tavallaan lähempiä pistesuoriteita siinä koko ajan. Ja nyt on minuutin verran vielä finaalia jäljellä, ja sama tarina jatkuu. Ehkä vielä noista jatkoajoista sen verran, että miksi noista puhuin noin, niin tavallaan voisin väittää, että jos joku, niin minä olen näissä kokemusasiantuntija, että mulla on tullut uralla niitä todella paljon, ja ilman nyt, että mä edes hirveästi kirjaa niitä ylös, niin pystyn väittämään, että mulla on varmasti Suomen eniten ikinä näitä ADCC-kilpailujatkoaikoja oteltuna, ja jopa kun aloin miettimään, koska Suomessa tämä ADCC-kulttuuri on ollut vahva ja on paljon kisannut näitä kisoja, niin en mä niinku tavallaan osaa kuvitella, että onko maailmallakaan kenelläkään enempää näitä jatkoaikoja. Et jos joku ihminen on ADCC-jatkoaikojen asiantuntija, niin kyllä nyt on ihan virallisesti sellainen. Niin tota, siinäkin mielessä niin ehkä vaan nuorille kisaajille, niin miettikää noita jatkoaikoja myös ehkä silleen, mitä tuossa puhuin. Nyt tästä ihan loppuun, niin kuin puhuin, että sitten kun mä tiesin, että nyt ei ole enää mitään väliä, että nyt ei voi enää tulla lopetusta, kun on 10 sekuntia jäljellä, niin tavallaan sitten mä uskalsin ohittaa tolleen niin sanotusti kunnolla. En ihan saanut pidettyä pistesuorittaja-arvoisesti hallintaa, mutta tavallaan vaikka tämä meni 0-0, niin mä tiesin, että voitin aivan varmasti tämän, ja tavallaan tällä gameplanilla olisin varmaan voittanut tämän ottelun 10x10 ilman sitä riskiä, että olisi tullut joku hassu temppu vastapalloon ja meikäläisen päivä olisikin päättynyt nukkumatin kautta. Mutta tämmöiset oli mun 2023 ADCC SM-kisat ja ne päättyi mukavasti mestaruuteen, ja mikä oli ihan kiva kirsikka kakun päälle, että edustamani seura Tampereen Jujutsu-koulu voitti myös sitten kisojen parhaan seuran palkinnon, eli seurapisteitä laskettiin mitallisijojen perusteella, niin voitettiin vielä sitten se tähän kaupan päälle, niin tähän on kiva lopettaa kilpailuvuosi 2023, ja helmikuussa sitten jatkuu kisailut heti tuiki tärkeällä ADCC Euroopan Trialsilla, johon nyt sitten tämän SM-voiton myötä niin sain sitten liiton lento plus majoituspaketin, joten seuraavaksi sitten jatketaan kisailua Kroatiassa.